kaikille. Meikäläisten nimi on Jotelox ja tervetuloa uuteen videopari. Kesäodottelua. Päivä. Olisiko 19 jo? Tai. Niin. En mä muista. Joo. No. Ei sen väliä. Sen esitettiin videon nimestä sitten. Joo. Mun piti tällä viikolla tehdä joka päivä tännästä sarjaa, mutta en mä tehnytkään. Mutta onneksi on vielä ensi viikon aikaa tehdä. Ja en ole sitten tehnyt joka päivä YouTube-liveä, vai olisi pitänyt tehdä. Mutta niin. Täällä ollaan taas. Äippäällä ollaan ja. Mutta joo. Meille tullut tänne takapihalle. Meillä ei ilmatteeksi. Trampoliini. Eli mä voisin ehkä kuvata joku trampavlogi teille. Niin. Mä voisin teille kuvata vaikka trampavlogi, jos mä halusin. Mut en mä tiedä. Kyllä mä varmaan saisin mennä tohon, jos mä halusin, mut en mä tiedä. Nyt niin vaikea teksti, mitä mä en ymmärrä. Mä voisin viettää trampalla koko kesän, jos mä halusin. Mut mä luulen, että trampakaudet on lusittu. Mitä hittiä täällä tapahtuu? Miksi täällä on kaivettu? En tiedä, mitä hitsiä täällä tapahtuu. En tiedä, mitä noi suunnittelee taas. Harmi, että nyt kesällä en välttämättä pääse saunaan, mutta ei se mitään. Kyllä niitä saunapäiviä taas tulee. Esimerkiksi kesälomaviikolla jonkin verran tulee saunapäiviä. Mutta suikkuun mä voisin varmaan mennä, jos on lämmintä vettä. En mäkö viitti mennä video päällä tonne, kun joo. Oi saa. Meinas jalat vielä vietä alta. Tosiaan tänään tulee yölive. Ja joo. Näin on. Vesi äsken maistuin kahvilta, koska mä söin äsken jäätelöä, joka oli kahvimakuinen. Sellaista jäätelöä.
kuin... No. Aino suklainen mokkaunelma. Tää on sika hyvä jäätelö. Vaikka minä en tykkää muuten kahvista, mutta kahvin jäätelö menee. Se on kyllä aika hassu juttu. Sama juttu on maidon kanssa. Maito ei mene alas millään, jos sitä juo. Sitten kun syön maitotuotteita, kuten jäätelö, niin se menee. Joskus päätin testata maitoa, niin heti tuli sellainen refleksi, että minä en tykkää maitosta ollenkaan. Mutta joo, tämä video näin ollaan nyt tässä. Se on sitten mo. Tilaa katavaan, näin on koko kunniaksi. Hyvää joulua teille kaikille. Pitäkää lippu korkeana, ja on kesäkuu. Ja kesä oli päätänsä. Yes. Hyvää kesä on. Tilatkaa kanava.